Okei. Nyt me pelataan FNAF 4. Oh fuck. Kohan tämä paha. Mä oon pelannut tätä vähän aikaa. Niin on Max 2 siellä. Tää on niin mahdoton. Ootkohan heti käynyt takana joku? Ei. Käänny. Oi, siellä on joku. Oi. Holy moly. Ei sä et tuu tänne. Paskalle Japani. En oo kattonut kertaakaan komeera. Nyt katsotaan katsotaanko ei ketään. Katsotaan komeraa. Ei ketään. Ei sillä ketään. Holy moly. Kakka jätkä. Missä se bunny voi olla? Se meni paskalle. Ei juma, se on täällä. Oliko se siellä? Sanokaa katsoja. Oliko se siellä? Shit. Oh. Yay. Holy shit. Tosissaan. Ei kai. Meikä on jo 2 Me en voi hävitä. Me on kohta 3 Ei, mitun häviämään. Me kuulen niiden äänet. Mulla on kuulokki päässä. Oi. Tässä on tyhmä, kun tässä ei mitään helvetin kameroita. Oi vittu. Vitu Flash Bunny. Okei, YouTube se riitti. Tykätkää tästä videosta ja tilatkaa kanava, no niin saatana.